No niin, nyt sitten tähän päästiin vihdoin alkuun. Itse asiassa käytän vielä nyt pari minuuttia siihen, kun toi iVeek lähestyy, niin semmoisille, jotka katsoo tätä tallennetta, niin, ja muillekin, jotka on nyt sitten ihan livenä, tai no livenä ja livenä, mutta Zoomissa tällä hetkellä paikalla, niin yksi tämmöinen asia, mikä tässä nyt juuri tapahtui, kun sanoin tuossa ennen tallennuksen käynnistymistä, että kauheita säätöä tämän iVeekin kanssa, niin ensinnäkin iVeek löytyy tuolta tulevista kursseista, jos olette ihmetellyt, että ette näe sitä, niin täällä mä oon tehnyt tämmöisen pollin tai kyselyn siitä, että mihin aikoo osallistua ja miten, eli siellä on osassa luennoista ja työpajoistakin, niin on vaihtoehtoinen joko livenä paikan päällä tai sitten Zoomissa, mutta mä jouduin nytten täältä, ilmoitti toi Julia Lutei, joka pitää tätä Designing Speculative Futures-työpajaa, että hän ei pysty sitä niin kuin muuttamaan tällä aikataululla ikään kuin semmoiseksi Zoom-kelpoiseksi, eli siinä on sen verran kuitenkin niin kuin tavallaan hands-onia paikan päällä, niin mun oli pakko poistaa. Tuolla oli muutama jo valinnut sen Zoom-version, niin valitettavasti jouduin sitten poistamaan ja siirtämään ikään kuin toiseen ryhmään, eli tänne Zoomiin, tähän toisen luennon Zoomiin, kun se on ihan tuommoinen mikroluokkaopetus, niin ilmaissoftalla, niin se onnistuu Zoomin kautta, mutta tuossa oli niin paljon sitten semmoista sen tyyppistä hands-onia, mitä ei pysty ikään kuin verkon yli sitten toteuttamaan, niin tämmöisiä muutoksia tässä nyt sitten tulee ja aiheuttaa vähän ruuhkaa tähän meikäläisen aikatauluun. Mutta jos olette ilmoittautunut iVeekille, niin tämä olisi äärimmäisen tärkeää, että käytte tämän pollin läpi ja kunkin päivän kohdalta teette ne valinnat, että miten ja mihin aiotte osallistua, koska toi vaikuttaa tuohon. No Zoom on Zoom, mutta sitten jos tulee paikan päälle, niin sitten toi vaikuttaa luokkavarauksiin. Sinne on tulossa niin paljon väkeä myös muilta aloilta, eli sinne tulee muotsikan ja liiketalouden opiskelijat kanssa osaan kursseista, eli harvakseltaan, mutta kuitenkin muutamassa kurssissa on tosi iso ruuhka ja sen takia sitten tilajärjestelyjen takia niin mä toivoisin, että käytte täällä vastaamassa, jos olette mukaan tulossa, niin toi olisi erinomaisen tärkeää. Jees, mutta tuosta nyt ei, ei nyt sitten sen enempää. Ja tosiaan niin tänään nyt sitten kun lähdetään tässä etenemään hommassa, niin tehdään pari sellaista simppeliä juttua ja ne on aika nopeasti tehty, vaikka kuinka yritän asiaa selittää omaan tapaani pitkän kaavan kautta, niin asiat mitä me tehdään, niin lisätään pikkusen noita perusgeometrioita lisää siihen viime kerran harkkaan ja sitten pistetään animoiden pari niistä perusmuodoista, mitä sinne nyt sitten kukin laittaneekaan, mutta katsotaan, että miten ne saadaan animoitua ja sitten sen jälkeen niin vaihdetaan harkkaa taas pikkusen ja katsotaan, että miten tuodaan niin kuin mallinnusohjelmassa tehtyjä 3D-malleja tuonne, ei tämä nyt suinkaan sitä, että pitää pelata yksinkertaisten niin kuin perusprimitiivien tai perusmuotojen kanssa, vaan toki tänne ympäristöön pystyy tuomaan sitten monimutkaisiakin 3D-malleja. Ja tämä on itse asiassa, vaikka me tehdäänkin tässä ikään kuin WebXR, WebAR, niin
Isostihan tämä 3GS on tarkoitettu niin kuin pelialustaksi tai sitten 3D-mallien tämmöiseksi esittelyympäristöksi. Eli tuodaan vaikka joku semmoinen 3D-malli, missä on mahdollisuus ikään kuin interaktata sen 3D-mallin kanssa. Yritän tässä taas lennossa keksiä joku. No vaikka autoesittely, eli pystyy pyörittämään tai kattelee niin kuin auton mallia ympäriinsä ja availee ovia ja tekee sitä sun tätä sen niin kuin mallin kanssa, niin sen tyyppisiä juttuja tuo 3JS:llä. 3JS:llä on nähnyt niin kuin demoja, tai ei oikeastaan demoja, vaan ihan oikeita keissejä, niin toi antaa niin kuin monipuoliset mahdollisuudet tuon tyyppiseen asiaan, ja sehän tietysti edellyttää sitä, että sinne pitää saada niitä ikään kuin jossain muualla tehtyjä malleja, kun ei nyt noilla perusmuodolla nyt sitten semmoinen monimutkainen malli onnistu. Voitaisiin nyt sitten lähteä vaikka siitä liikkeelle, että mulla täällä taitaa ollakin toi viimekertaiset harkat nyt sitten täällä auki. Eli varmaankin luento 2 nyt sitten päätasolla folderiksi tässä näin. Sitten jos on semmoisia, jotka ei ollut viime kerralla mukana, niin se on asiassa hyvä, kun tuli nyt tulikin mieleen, niin. Tuolta löytyy viimekertaiset esimerkit ja kansiorakenne, eli mä ajattelin kokeilla tämmöistä systeemiä tässä sivulla. Tää pikkusen vie turhan paljon tilaa kyllä tämä luentotallenne, kun tämä jos on niin nokkela olevinaan tämä Moodle, että se tunnistaa, että on YouTube-video, niin se haluaa tehdä siitä ihan tuommoisen videon. Toivoin, että siinä olisi ollut pelkkä linkki, mutta väkisin vääntää siitä. Siis siellä on pelkkä linkki, mutta kun se tunnistaa sen, että tämä tulee YouTubesta, niin se tekee tämmöisen pienen esikatselun siihen. Mutta mä ajattelin kokeilla, että meneekö tämä kuinka huonoksi sitten, kun tuosta tulee pitkä, mutta matskut on tossa, mutta varmuuden vuoksi ne on myös vanhaan tapaan tällä tavalla näin. Mutta katsotaan, miten tuo lähtee nyt sitten onnistumaan. Mutta tuolta tosiaan, jos ei viime kerralla ollut mukana, niin kannattaa käydä toi nappaamassa. Vaatii 2 klikkausta tuolta luento 1 chippi, niin lähtee sitten sieltä latautumaan. Mutta joo, niin nyt sitten mulla se oli tuolla eli sammuttelen nämä viime kerralla tehdyt ja katson, mitä mä oon tässä tehnyt, tulee jo ainakaan muuta nimeä kuin toi. Joo, tähän asti me päästiin viime kerralla, niin tästä jatketaan tuossa. Sijoitellaan vaikka tonne noihin lokaatioihin nyt sitten pari geometriaa ja sitten pistän ne uudet geometriat animoiden, niin katsotaan se kohta läpi, mutta koska tuosta nyt ajattelin jatkaa, niin mä teen tälle, että mä otan tuosta kansiosta kopion ja menen tonne ja muutan tämän nimeksi nyt sitten vaikka 2.1 ja mikähän nyt sitten olisi hyvä nimi. Lisää geometrioita vaikkapa tuommoisella. Eli kopioitiinko me käytännössä koko se setti, mitä me viimeksi tehtiin tuonne pohjaksi tuohon 2? Mä kopioin ton
mihin lopetettiin viime kerralla. Joo, mulla on vain yksi versio, niin se on varmaan se koko setti siis sitten Joo, itsellä. kyllä. Mä jaoin sen tolleen viime kerralla niin kuin pieniin palasiin. Tuossakaan ei ole hirveät eroa vissiin tuossa yksi ykkösessä ja yksi kakkosessa. Olisi tietysti voinut tehdä kansion tähän ja kopioida tiedosto kerrallaan, mutta ajattelin, että menee tolleen. Elikkä. Tämähän pysyy aika lailla samanlaisena näissä meidän harkoissa tämä Index HTML, että siinä ei sinänsä ole mitään ihmettelemistä. Eli käytännössä niin mennään täällä main JS:n puolella. Mä nyt nopeasti kertaan kun ollaan niin kurssin alussa niin mitä tässä nyt on tapahtunut. Tämä tulee tosiaan toistumaan sitten jonkun kertaa kyllä tässä. Elikkä. No, toi oli oikeastaan viimeisiä asioita, mitä tehtiin toi rivi 1, eli me importattiin tämä AR-painike, mikä tuolla himmenä näkyy taustalla, tai no tuonne alle, mutta kuitenkin. Mutta kaikki pyörii, tai ei kaikki, mutta 90%, 95% se pyörii tämän funktion varassa, eli tämä määrittää tuon meidän ympäristön, eli tuommoinen init-niminen funktio, joka tuossa nyt sitten kutsutaan heti kärkeen jo yhden kerran, tai siis niin kuin, jottei nyt unohdu, niin tuolla on tuo initti, voisi olla tietysti funktion perässäkin, mutta tässä se nyt on tuo. Ja näissä yleensä luodaan tuommoinen, näissä esimerkkeissä, jos katselee 3JS-esimerkkejä, niin luodaan yleensä tyhjä divi nimeltä container, ja se lisätään sitten tuohon HTML-tiedoston bodiin noilla 2 rivillä. Mutta sitten se varsinainen 3JS, joka tulee ensinnäkin se indeksin kautta, sen verran kurkataan vielä indeksi, eli tuossa meillä on skriptitagillä importattu, tai ei nyt importattu, vaan ihan perinteisellä tavalla skriptitagillä niin kuin haetaan tuolta netistä Cloudflareista näköjään tässä tapauksessa, niin toi 3JS koko pohjatiedosto, että sillä on aika monta tuhatta riviä koodia, ja sitten tuolla meidän JS:llä sen perään sitten niin käytellään mitä tuolta löytyy. Ja tosiaan niin tässä kun lähdetään liikenteeseen, niin mä noita kommentteja tonne nyt lätkin viime kerralla, eli siinä ensin luodaan skene. Se on ehkä se yksinkertaisin vaihe, mutta sehän ei tuo varsinaisesti mitään näkyviin, mutta tarvitaan, se on kaiken perusta. Eli 3.skene on, tai new 3.skene on tämä, mikä tekee instanssin nyt tuosta skene-luokasta, ja sen varaa sitten lähdetään rakentamaan. Sitten luodaan kamera tässä versiossa, niin, ja yleensäkin näissä kaikissa, niin mä käytän perspektiivikameraa. Ei ole semmoista esimerkkiä. Siellä on niin kuin ortograafinen kamera, mikä käy semmoiseen vähän niin kuin 2,5D-tyyppiseen simppeliin näkymään, missä se, miten se kamera sen näkymän esittää, niin ei ole semmoinen ihan luonnollinen, mutta ehkä vähän semmoinen, mikähän nyt olisi, vähän semmoinen Minecraft-henkinen tapa esittää asiat, mutta tuo perspektiivikamera nyt on se peruskamera, mitä käytetään. Ja silloin noin muutama asetus, mitä tuossa nyt näkyy. Ja sitten tarvitaan rendereri, eli työkalu, joka tekee tästä niin kuin ympäristöstä ja näistä 3D-malleista ikään kuin näkyviä omalta osaltaan, ei tosin yksinään. Eli käytetään tämmöistä WebGL-renderer-vaihtoehtoa tässä näin. Sitten siinä on muutama asetus, sillä on toki paljon muitakin asetuksia, mutta tuossa nyt on noin anti-alias true ja alpha true, eli reunapehmennys ja päällä ja
läpinäkyvyys renderöinnin yhteydessä myös päällä. No sitten vähän mitoitukseen liittyviä asioita siihen rendereriin, eli pixel ratio tai tarkistaa, että mikä on niin kuin näyttölaitteen pikseleiden muoto, että onko niin neliömalliset pikselit vai onko ne jos jotenkin venyneitä pikseleitä, eli mä en nyt oikein tiedä, käytetäänkö kännyköissä esimerkiksi, onko siellä, eiköhän ne ala olla tänä päivänä niin kuin likipitäen kaikki niin kuin neliömallisia pikseleitä erityyppisissä näytöissä. Semmoisen viimeinen, missä on törmännyt ikään kuin ei-neliömallisiin pikseleihin, niin on ollut tuolla videoeditoinnin puolella, kun siinä vaiheessa, kun siirryttiin HD-kuvaan noissa kameroissa, niin siinä oli semmoinen välivaihe, kun sen aikainen elektroniikka joskus 2000-2000 jotain siinä niin kuin 2000-luvun alkupuolella, kun ei oikein elektroniikan nopeus niin kuin riittänyt siihen datamäärään, mitä HD-kuva vaati, niin sitä kierrettiin sillä tavalla, että se HD-kuva, joka on 1920 kertaa 1080 pikseliä, niin olikin sitten semmoisessa halvemman pään kameroissa niin 1440 kertaa 1080 pikseliä. Ja siitä tuli sitten semmoinen litistynyt, ikään kuin sivusuunnassa litistynyt kuva, niin sitten se kompensoitiin sillä lailla, että pikselit ei ollutkaan neliömallisia, vaan niitä venytettiin sivusuunnassa, niin sitten se niin kuin imitoi 1920 pikseliä leveätä kuvaa. Et se on ehkä viimeisin, missä mä oon törmännyt sitten ei neliömuotoisiin pikseleihin. No, mutta sitä käsittelee tuo pixel ratio tuossa. Window.device pixel ratio. Sitten set size, minkä kokoinen tai minkä kokoiselle alueelle piirretään. No, se lainataan tuosta selainikkunan koosta inner width, inner height. Tulee siitä leveys ja korkeus sille rendererille. Ja sitten se rendererin DOM-elementti, eli käytännössä canvas-elementti sitten liimataan tuonne containeriin, eli sen alussa määritellyn divin sisään. Ja sitten tuo renderer.xr.enabled, niin se määriteltiin tuossa samassa yhteydessä, kun silloin viime kerran aika lopussa importattiin tuo AR-painike, mikä tuolla näkyy, niin tuohon mukaan. No, nämä on nyt sitten niin ikään kuin tarvittavia alustuksia, skene, kamera ja renderer. Sitten me määriteltiin tosiaan yksinkertaiset geometriat sinne, eli tehtiin tuommoinen box-geometri. Annettiin vähän mittoja sille, määriteltiin materiaali ja sitten sitä box-geometristä ja materiaalista, niin sillä luotiin sitten tuo meshi, mikä tuolla punaisena näkyy. Sitten sitä on vähän siirretty sitä meshia. Eli nämä geometrimäärittelyt, mitkä täällä tehdään, niin ne tekee semmoisen ikään, miksi sitä sanoisi, vähän niin kuin templatein, joka ei varsinaisesti ole niin kuin visuaalisesti olemassa, mutta se on niin kuin sitten se, mistä luodaan tuo meshi, mikä on loppujen lopuksi sitten se näkyvä geometria. Tämä on tämmöinen, mennään niin kahdella stepillä ennen kuin jotain rupeaa näkymään. No sitten tuo toinen, mikä tuolla oli, niin tuo pallo, niin on sitten 3-sphere geometry ja säde 0.1 ja noin liittyy siihen, että kuinka smoothi siitä tulee, että mitä isompi tai isommat nämä kaksi vikalukua on, niin sitä tarkempi pallo siitä sitten tulee. Ja tuossa sitten taas tuosta Geometry 2, Material 2, niin luodaan se varsinainen meshi, mikä näkyy. Ja aina kun luodaan jotain luodaan tai sitten tuodaan jotain geometrioita, niin aina pitää muistaa, että ne ei näy. Vaikka ne on olemassa, niin ne pitää lisätä tuohon skeneen, muuten tuo kamera ei osaa renderöidä. Sitten tuotiin yksi tämmöinen yleisvalo tänne
tänne voisi olla myös ambient light kyseessä, mutta mä nyt olen käyttänyt näissä harkoissa tämmöistä hemisphere lightia. Ja tämä ei tee varjoja niin kuin ei tee ambienttikaan. Eli toi ambient ja hemisfierin ero nyt ne on niin kuin asetusmielessä on se, että ambientilla on vain yksi väri. Yksi väri, eli siellä annetaan väri ja intensiteetti. Sitten kun on tämä hemisphere light, eli puolipallo tuo hemisphere on, niin silloin asetuksissa tai määrittelyssä tälle, että pitää antaa ikään kuin yläväri, eli taivaan väri ja sitten groundi eli alaosan väriä. 2 värimäärittelyä ja sitten se intensiteetti. Ja tuossa nyt sitten kun valo tuossa luodaan, niin sitten positioidaan se ja lisätään sinne skeneen. Mutta tässähän oli se, että vieläkään ei näkynyt mitään. Eli meidän piti vielä tehdä pari tämmöistä apufunktiota. Tässä näkyy vähän erilaisia kirjoitusasuja, kun katsoo noita esimerkkejä esimerkiksi tuo 3JS:n sivulta ja dokumentaatiosta, niin nämä on suoraan kirjoitettu sille, että tämä funktio kutsuu render-funktiota ja sijoittaa sen tähän JavaScriptin sisäänrakennettuun animation loopiin, niin voisi tietysti kirjoittaa suoraan tuonne sulkujen sisään ja jättää niin erillinen funktio pois, mutta siihen nyt näkyy 2 eri tapaa. Mä nyt olen tottunut käyttämään tätä, missä tuo animate ja render on ikään kuin erikseen. Alright, mutta tuossa on nyt pitkä selitys yksinkertaisesta asiasta, että mitä tässä nyt sitten tapahtuu. No tuossa nytten, kun ei ole enää toi live-serveri käynnissä uusiksi. No, niin kuin sanoin, niin lisätään sinne pari geometriaa, kutsun niitä nyt vaikka geometri 3 ja geometri 4. No, pallo on silleen vähän huono esimerkki, mä en laita pyörimään, se pyöriminen näkyy vähän huonosti, mutta tehdään sitten semmoisia muotoja, mitkä ehkä pyöriminen on vähän selkeämpää, eli jotain yksinkertaisia. Mä ajattelin, että tehdään ihan normi donitsi, siis torus ja sitten joku semmoinen monitahokas, missä on sitten vähän enemmän särmiä kuin tuossa kuutiossa ja pyöritellään vaikka niitä. Ja niin kuin sanoin, niin tässä nyt tulee vaikka geometri 3 ja 4, niin lähdetään nyt siitä 3 liikkeelle, eli donitsia tehdään torusta, niin se on nimeltään yksinkertaisesti torusgeometri, nämä on aika helppo muistaa. Se mikä on vaikeampi muistaa on sitten, montako parametria tämä nyt sitten tarvii. Ja toruksen tapauksessa niin taitaa olla 4 kappaletta niitä parametreja, eli siellä on niin kuin toi säde, sitten on sen niin kuin donitsin sen kehän sisäsäde ja sitten vähän samaan tapaan kuin täällä on tämä 3216, niin se, että kuinka tarkkana se piirretään. Niin nyt hatusta heitän jotain tämmöisiä 0,1 ja toi pitää varmaan olla vähän pienempi tai reilustikin pienempi, kyllä 0,03 vaikka. Ja sitten mä laitan 16 ja laitan tommosen kuin 100 tuohon loppuun. Katsotaan, muistinko oikein päin vai pitääkö 100 ja 16 kääntää toistepäin.
No sitten tarvitaan materiaali. Mutta nyt sitten tämä nyt on vaikka materiaali 3 ja niin, käyn lainaamassa tästä yläpuolelta vaikka tämän. Käytän nyt siinäkin Mesh Fong materiaali, missä nyt sitten pikkusen on heijastusta tai kiiltoa, että se ei ole ihan flätti niin kuin toi kuutio tuossa noin. Free tuli pariin otteeseen. No. Ja tuohon nyt voisi keksiä jonkun muun. Vaikka FFE9 F2, niin katsotaan mikä väri sieltä sitten loppujen lopuksi tulee. Sitten otetaan vaikka Torus Meshiksi sitä lopullista meshia. Free.mesh ja tarvii geometriaa, eli se on geometri 3 ja sitten materiaalin, otetaan tuosta materiaali 3 ja nyt sitten, kun tässähän oli ongelma se, että kun kaikki tapahtuu tuossa Origossa, eli kamera on Origossa ja nämä syntyy Origoon nämä muodot, jos ei niiden kanssa tee säätöjä, niin nyt sitten siirretään toi Torus Mesh Position, eli tuolla ylempänä kun on mesh.position Z, X ja Y, niin nopeampi tapa on käyttää tätä set-metodia tässä yhteydessä ja hetkinen 0,0 on tuossa keskellä, niin jos mä sanon vaikkapa miinus 0,2 miinus 0,2 ja pilkku ja sitten nämä on siirretty metrin päähän siitä kamerasta niin -1. Sitten vielä skene piste add ja Torus Mesh. Sitten saatiinkin errori aikaiseksi, eli tuolla tuli välilyönti. Näin, kun haluaa ehdottomasti tehdä sen välilyönti. Tuolta puuttuu pilkku. No, eli tuli tuommoinen vähän hailakan värinen tuosta toruksesta, kun hatusta heitin ton värin tuohon, niin kokeillaanpas siinä on vähän enempi näköisellä oleva laitos. Elikkä noin. Ja nämä perusgeometriat, niin vaikka me niitä nyt käytetäkään, niin mäpäs täältä nyt näytän kohdasta geometri. Eli tässä nyt on nämä vaihtoehdot, mitä noita perusgeometrioita on ja teen vaikka sillä tavalla, että otan tämän geometri 3, kopioin sitä tonne alaspäin ja sitten vähän vaihdan noita muuttujanimiä, eli tästä tulee geometri 4, material 4, sitten mesh tarvii 4 ja 4 tonne.
ja sitten tietysti joku muu. No, kokeile vaikka icosahedronia tässä. Eli määrittelen tuon geometri nelosen, että se on icosahedron geometria. Se ei muistaakseni tarvinnut kuin 2 parametria. Katsotaan kohta miten käy. Eli geometri nelonen on 3 icosahedron geometri. Ja tuossa on kun toi muistaakseni kuvasi sitä sen muodon monimutkaisuutta, mutta katsotaan menikö pieleen. Ja sitten icosames toi. Lisätään sitten tonne ja nyt sitten tuolla on vielä tilaa, eli 0,0 tuolla, niin se on positiivinen 0,2 x:lle ja positiivinen 0,2 ylle, mutta sitten tuo -1 tonne ja sitten tietysti tänne. No. Joo, kyllä se jotakuinkin semmoinen oli, mitä muistelinkin, niin katsotaan mitä se tekee tuolla. Sitten aika nopeasti tulee sitten pallo tuosta, kun sen yksityiskohtia lisää aika pienellä muutoksella, niin aletaan olla jo hyvin lähellä tuota palloa. En muista mikä tässä on maksimi, mutta toi arvolla 5, niin ei kauheasti huomaa eroa tuossa. Eli tämä on yksi variaatio siitä, että miten tuommoisen pallon saa tehtyä, että käyttää icosahedronia. Niin mutta yleensä tulee kuitenkin tuolla sphere geometrilla tehtyä pallot. Mutta heitän tuon takaisin tuonne nollaan. No. Eli siinä on nyt erinäisiä muotoja ja niin kuin sanoin, niin toi pallon muoto on silleen niin kuin vähän epäkiitollinen pyöritettäväksi, eli siitä ei silleen selkeästi toi homma näy. Mut nyt sitten että miten nämä saadaan nyt sitten liikkumaan. Ja no, yksinkertainen animaatio tämmöisille yksinkertaisille geometrialle on se, että pyöritetään niitä jonkun akselin ympäri. Ja nyt jos puhutaan sitten tuon tyyppisestä animaatiosta, niin sehän tarkoittaa, että se pitäisi sitten niin kuin, jokaisessa freimissä jollakin tavalla niin kuin muuttua se pyörähdyskulma. Eli meidän pitäisi tehdä semmoinen funktio, mitä kutsutaan niin kuin useamman kerran ja sitten tai niin kuin koko ajan peräkkäin käytännössä ja sitten muutettaisiin sitä rotaatiokulmaa siinä. Ja se miten me nyt sitten saataisiin tehtyä, niin, tai missä me yleensäkin pyöritetään tämmöistä loopia, niin sehän tapahtuu tällä osastolla niin sanotusti. Eli tämä kutsuu render-funktiota, no se varmaan on se oletus 60 fps, mitä siinä käytetään. Eli jos me sijoitetaan tänne render-funktion sisään tämmöinen muutos, niin sillä me varmaan sitten päästäisiin noin jollakin tasolla animoimaan. No nyt me ollaan eri paikassa ikään kuin sen pyöritettävän geometrian kanssa, eli geometriat on täällä init-funktiossa
Ja sitten meidän pitäisi tällä renderillä pyörittää sitten noita muotoja tuossa. Niin, no yksi semmoinen yksinkertainen tapa on tietysti se, että tehdään noista kahdesta geometrisestä muodosta, eli ikosomeshista ja torusmeshistä, niin tehdään niistä globaalit muuttujat. Se on ehkä nyt suoraviivaisin tapa. Pikkusen muuta vielä, sori kun mä häslään tämän koodin kanssa. Kaikissa muussakin on tuo mesh kirjoitettu isolla M-kirjaimella näissä nimissä. Niin, olin sitä sanomassa, että noin mitä halutaan liikuttaa, eli tuo ikosamesh ja sitten torusmesh, niin ne voisikin olla globaaleja muuttujia. Ja näin ollen poistan täältä torusmeshin edestä tuon const-sanan ja ikosameshin edestä myöskin tuon. Ja sitten mulle tulikin täällä errori, koska niistä puuttuu nyt sitten toi ikään kuin muuttuja nimen esittely, mutta kun mennään tänne ylös, täällä on jo globaaliksi muuttujaksi esitelty nämä renderit ja kamerat ja skenetkin, niin sitten mä teen tuohon noille kahdelle geometrialle, eli torusmesh ja sitten taisi olla isolla ikosamesh mulla tuolla. Noin, nyt päästiin tuosta virheestä eroon. Ja nyt sitten pienet lisäykset tänne näin. Eli toi. Mietin nyt sitten, jäi tässä raaksuttamaan keskeyty lause, sen takia mietin, että oliko se nyt sitten tässäkin, tai tällä sillä lailla, että puhutaan noista radiaaneista, ei asteista näin niin kuin oletuksena, niin sen vuoksi käytetään suhteellisen pientä steppiä sillä rotaatiolla. Ja nyt sitten sanon vaikka tuolle torusmeshille täällä render-funktion sisällä, että torusmesh ja rotaation. Ja nyt sitten toi plus on yhtä kuin, kokeillaan nyt jotain ihan pientä 0,02, eli kaksi asiaa, ne on muistaakseni mittayksikkö tai niin kuin kulmayksikkö on radiaani, ja sitten kun se on se 60 fps, niin jos siellä laitetaan joku kokonaisluku, niin sitten mennään aika huimaa vauhtia epäilisin. Ja sitten tuo ikosamesh samalla lailla rotaation. Pyöräytetään nyt vaikka eri akselin ympäri, niin saadaan vähän eroa tuossa. Plus on yhtä kuin, ja tehdään tämän kanssa vaikka tälleen, että pistetään pyöriin niin kuin toinen myötäpäivä, toinen vastapäivä niin kuin akselinsa ympäri, eli pistin tuohon miinus on yhtä kuin ja vähän hitaampi pyöriminen, eli katolle 0,01. Ja sitten me saatiinkin jälleen kerran errori, niin katsotaan mitä hän täällä meille kertoo. Tuolta puuttuu tuo X siinä.
Eli siinä nyt sitten tosiaan niin ehkä se yksinkertaisin tapa tehdä jonkunnäköistä liikettä tähän ympäristöön, mutta jälleen kerran niin eihän se oikein, tai noiden niin kuin järkevien 3D-mallien kanssa, jostain ulkoa tuotujen 3D-mallien kanssa, niin välttämättä ole tämä se tapa, miten se animaatio sitten toteutetaan, eli se tulee tuossa sitten Aivikin jälkeen, kun me päästään vähän pidemmälle, niin katsotaan sitten, että miten käytännössä niin käynnistetään ja pysäytetään noita animaatioita, mitkä on sisäänrakennettuja sitten niin 3D-malleihin. Eli se on ehkä se yleisempi tapa, että tehdään 3D-malliin animaatio ja sitten se, kun se 3D-malli tuodaan tänne, niin sitten sen lisäksi, että se tuodaan se geometria, niin sitten käynnistetään myös se animaatio, mikä on ikään kuin sisään leivottu sitten siihen malliin. Mutta katsotaan sitä tosiaan sitten vasta loman jälkeen. Tai ei itse asiassa ihan heti loman jälkeenkään tehdään semmoinen, nyt me ollaan vähän tässä välimaastossa, nämä on ihan basic 3JS skenessä tapahtuvia juttuja, että en mä edes tuonne niin AR, että tämän kanssa on tarkoitus mennäkään, vaikka näytinkin, että miten tuodaan tuo Start AR-painike, mutta se tulee sitten tosiaan niin loman jälkeen niin kuin enemmänkin hyötykäyttöön, eli tehdään semmoinen ympäristö, missä me pystytään niin kuin 3D, vaikkakin näitä simppeleitä 3D-geometrioita, niin sijoittelee sitten kännykän näytön läpi näkyvään kamerakuvaan, eli se olisi nyt sitten se lopullinen tarkoitus. Toi. Nyt sitten vähän, että miten tämän nyt sitten haluaa tehdä, että onko tämä renderi nyt puhtaasti tätä niin kuin renderöintiä varten, että jos niin kuin, tämä on ikään kuin semmoinen asia, mikä halutaan pitää niin kuin erillään, niin voidaan tämänkin tehdä näin yksinkertaisuudessaan, että tekee vaikka tämmöisen rotate-nimisen funktion ja sijoitan sitten noin tonne ja toki, jotta se saadaan se, jos mä nyt tämän tallennan, niin nythän nämä ei enää pyöri, koska sitä 60 kertaa sekunnissa tapahtuvaa kutsua ei tule mistään, niin nyt sitten täällä, jos mä sanon, että rotate ja näin, niin toi nyt ei hirveästi, kyllähän toi kuitenkin vaatii ton yhden rivin tonne renderin sisään, mutta toisaalta jos tässä tehdään paljon muutakin tämmöistä niin kuin animointiin liittyvää asiaa, mikä pitää ajaa täällä 60 fps, niin se on ehkä siistimpi pitää tuon näköisenä tuo render-funktio ja sitten tehdä kaikki ne semmoiset temput, mitkä liittyy sitten jollakin tavalla tämän näkymän päivittymiseen, niin sitten täällä tässä ympäristössä. Noin. Vielä. Niin no joo, sitten se, että miten tuo rotaatio tuossa näkyy tuossa ympäristössä, niin taas minkälaisia arvoja se sitten tuolle antaa. Eli se rotaatio on tämän näköinen, eli jos nyt tuosta klikkaan jonkun kohdan, että saa pysäytettyä, niin tuolla lukee tuommoinen Euler tuossa alussa, eli nämä on niin sanottuja Euler tai Euler kulmia, että nämä, se on niin kuin vähän semmoinen
oma maailmansa ja mä pistän tonne pari YouTube-linkkiä, missä näitä Euler-kulmia. Nämä taitaa olla kyllä tuolla, tai näiden käyttö taitaa olla mahdollista tuolla Unityn puolellakin, niin voi olla, että osalle on sieltä tuttu käsite, mutta mä tosiaan pistän pari videolinkkiä, missä selitetään vähän, että mikä toi on sekä niin kuin 3JS-ympäristössä, että sitten ihan toisessa videossa puhutaan ikään kuin 3JSn näkövinkkelistä ja toinen on ihan sitten tämmöinen ikään kuin, no matematiikkaahan tuo Euler on. Euler oli joskus 1700-1800-luvulla elänyt matemaatikko, niin tämä on niin kuin puhdasta matikkaa. Onneksi tuo 3JS tekee nämä meille niin kuin automaattisesti, ettei tarvitse lähteä itse tuon pidemmälle rakentelemaan. Mutta kun sanoo, että käännä X ympäri, Y ympäri tai Z ympäri. Noin. Ok, mutta nyt voitaisiin pitää tässä kohti tauko ja sitten tauon jälkeen niin katsotaan, että miten me luetaan 3D-geometrioita sisään. Että haetaan tuolta netistä geometrioita ja sitten mulla on tuolla Moodlessa kanssa muutama geometria jemmassa. Niin voitte kokeilla sitä, mä otan ne jossain vaiheessa näkyviin. Niin voitte googlata myös niitä. Alright, kello tulee kohta 8 yli, niin se voisi olla sitten 15 minsaa, eli 13 ja mitä se tekee, 23. Oliko tämä vielä tarkoitus, kun kokeilee tuolla emulaattorille, että nuo kappaleet ei vielä niin kuin mene ikään kuin tuohon maailmaan, vaan ne pyörii vaan tuossa kännykän ruudulla? Joo, kyllä. Ei kun snappaa mihin, joo okei. Et, se on niin kuin tällä tavalla, että Okei, tossa. mulla tuo emulaattori toimii vähän hassusti sitten eri tavalla. Ne on tuolla alanurkassa ja Okei, mielenkiintoista. ne on kyllä samoilla attribuuteilla. En tiedä miksi. Joo, kyllä. Mullekin on pikkusen hämärää ollut tämä emulaattoritoiminta, mutta tällä saa niin tälleen tämmöisen raakatestin tehtyä, mutta sitten kannattaa ihan oikealla kännykällä sitten testailla. Mutta Joo. joo, tehdään silleen, että pidetään tässä se tauko. Tai jatketaan vähän selkeämmin 25 yli 13. 25 jatkuu. Pistetään pausi tässä päälle.
Eli tuossa nyt, en tiedä miten se teille näkyy, tässä katoin oma PC tältä näytöltä, niin aika siis yhtä smoothisti se pyörii, ellei smoothimminkin tuossa mun kännykässä, mutta sitten toi zoomi hukkaa sen frame ratein kyllä aika totaalisesti, tai niin kuin nykien näytti kääntyvän toi ainakin tässä mun PC-näytöllä, niin toi Donitsi, mutta se nyt sitten käytännössä on, että kun sen AR käynnistää, niin ne jää suunnilleen siihen lokaatioon leijumaan nämä 3D-geometriat, missä se käynnistyshetkellä on, ja sitten niitä pystyy ikään kuin kännykkä sen jälkeen, kun tuon Start AR on painanut, niin niitä pystyy niin kuin lähestyä ja kiertää ja ihmettelee ja pällistelee eri kulmista, eli siitä se AR-tila tuossa nyt sitten käytännössä tarkoittaa Toimiiko nämä suoraan, esimerkin tapauksessa. jos laitan niiskuuteen? Toi nyt sitten tuossa pienenä esimerkkinä nyt sitten tuosta asiasta. Täytyy vilkaista itsekin vielä videolla, tai tuosta videotallenteelta sitten, että miten ne nyt siinä näkyy. Mutta toi tosiaan, niin katson vielä tässä. Katson tuosta toisella näytöllä, että joo, pistän tuonne chattiin, eli mä siirsin taas tuonne mikä tää nyt on, Niiskulle ton datan, niin toi. Joo, siellä kysyttiinkin, että toimiko suoraan, jos laittaa Niiskulle. Tämähän on staattista HTML JavaScriptillä ryyditettynä, niin pistän tuon mun oman esimerkkini tonne, eli täällä toisella näytöllä se jo pyöriikin tuossa. Ihan sama häkkyrä, mutta sitten tämä pyörii Niiskulta ja tämä pyörii nyt tällä live-serverillä. Eli kokeilin sitä, viime kerralla oli puhetta, muista kuka teistä ei kun hetkinen nyt meni, sori, en mennyt katsotaan vielä jakoon tuo linkki, nyt pitäisi näkyä. Niin, joku teistähän sanoi, että sai kotiverkossa toimimaan sillä lailla, että kännykkä näki suoraan tuon PC:llä olevan live-serverin, mutta mulla on ainakin ilmeisesti, kun talon läppäri, niin siellä on noin palomuuriasetukset varmaan semmoisessa asennossa, että mä en saanut sitä yhteyttä toimimaan ja todennäköisesti ei meikäläisen oikeuksilla saakkaan, että tuo tietohallinto on blokannut sen silleen varmuuden vuoksi, ettei tämmöiset sählät pääse sitten sotkemaan konetta. Mutta noin. Ja tuossa nyt tosiaan toi harkka. Ja nyt sitten niin toi seuraava steppi, eli toi ulkoisten geometrioiden lukeminen tähän ympäristöön. Ja sitä varten niin tuossa 3JS on rakennettu ikään kuin lisäosina isoläjä tämmöisiä niin sanottuja loadereita. Elikkä jossain tuolla noin. Niin. Eli täällä manuaalissa tuossa on tuommoinen Getting Started-osiossa heti tuommoinen väliotsikko kuin Loading 3D Models, niin tuossa näkyy muutamia, tai no mainitaan muutamia ohjelmia, mitkä tukee tällaista 3D-formaattia kuin GLTF. En tiedä kuinka yleisesti olette sitä käyttänyt. Mullekin oli silleen yllätys, mä
vasta siinä vaiheessa, kun mä rupesin tätä kurssia valmistelemaan, niin törmäsin tähän ikään kuin täällä dokumentaatiossa ja sitten jossain monessa muussakin paikassa, mutta mulle tuo GLTF oli sille vähän niin kuin vieraampi. En tiedä, oliko mä ennen tätä kurssia edes kuullutkaan moisesta formaatista, mutta tuo on kyllä tosi nokkelan oloinen ja tämä on ihan puhdas tekstiformaatti, että on käytännössä niin kuin JSONin tämmöinen yksi muoto. Se on niin kuin kirjoitusosuutta aika lailla JSONia. Ja tosiaan 3JS-porukka, joka tätä kehittää, niin suosittelee GLTFn käyttöä, koska se ilmeisesti on aika hyvin toimiva, suhteellisen kevyt. No okei, jos on yksityiskohtainen malli, niin pakostihan siitä tulee raskas GLTFkin, mutta ne on niin kuin periaatteessa aika kevyt ja monet ohjelmat alkaa jo sitten tukea sitä. Mutta sitten jos ei ole GLTF-nä mallia eikä saa GLTF-nä ulos, niin sitten on isolla ja loadereita eri formaateille, kun nyt vaan löytäisin sen sivun, että missä ne oli lueteltu ne loaderit. Niitä on ihan älytön määrä. Olisiko se tuo? Tuossa, joo. Eli tuossa on niinku erityyppiset loaderit eri formaateille mitä 3JS pystyy hyödyntämään, eli aika kattavasti sitten eri 3D-formaatit on kyllä tuettuja, että sen puoleen niin aika nokkela ympäristö, mutta tässäkin niin ne yleisimmät tietysti tuo GLTF niin kuin suositeltuna, kun tämä nyt tämä 3JS:n kehittäjätiimi, kun nyt suosittelee GLTFn käyttöä, niin sitä nyt tulee käytettyä, mutta sitten FBX ja muut tämmöiset tutut niin toimii kanssa aika sukkelasti, että muistaakseni tuossa myöhemmin kurssilla käytetäänkin semmoista animoituu mallia, mikä on taitaa olla FBX-formaatissa sekin, niin tutustutaan sitten siihen, että miten sitä FBX ladataan ja miten sieltä FBXstä kaivetaan animaatio esiin ja miten se käynnistetään ja niin edelleen. Mutta ihan sama homma tässäkin, niin tuossa GLTF:ssä todetaan, että se voi sisältää meshejä, materiaaleja, tekstuureja, skinejä, luurankoja, morph-targetteja, animaatioita, valoja ja kameroita. Eli se voi olla kokonainen skene. Et se ei tarvitse olla niinku tavallaan se joku niinku esine tai hahmo tai muu se importattava malli, vaan se voi olla ihan niinku täysskene, missä on niinku valoja ja kameroita siinä itsessään. Niitä vaan sitten pitää sieltä rakenteesta kaivaa esiin. En ole koskaan kokeillut tuoda semmoista niin kuin täyttä skeneä ja sitten yrittää sitä hyödyntää. Ja lähinnä mullakin on ollut jotain animoituja tämmöisiä niin kuin mekaanisia härpäkkeitä tai sitten jotain ihmishahmoja tai pelihahmoja ja sitten niissä olevia animaatioita hyödyntänyt, että en ole sitten tosiaan valoja ja kameroita lähtenyt tutkimaan sille, että tietysti Blenderissä tekisi jonkun tosi yksinkertaisen skenen, mihin lisäisi noin ja GLTF:nä ulos ja sitten siitä sitten että tutkimaan, mutta ei ollut semmoisenkaan aikaan. Ja kun asia pyörähti nyt liittyen tähän formaattiin, niin jo se GLTF:n rakenne, että siitä on olemassa ihan tällainen puhdas GLTF, joka sisältää
sisältää kaiken tiedon. Mutta sitten aika usein nämä GLTF on rakenteeltaan semmoisia, että tämä on niinku kaksi samannimistä tiedostoa, joista toinen on GLT ja toinen on GLB. Ja se B-päätteinen tai B-kirjaimeen päättyvä tiedostopääte, se tarkoittaa siis binääriä. Ja se niin kuin päätiedosto on ikään kuin se GLT-tiedosto, joka sisältää tiedon siitä, että tähän päätiedostoon liittyy tuo binääritiedosto, ja se binääritiedosto sitten sisältää ne kaikki messit ja muut, eli sitä on saatu ikään kuin käsittääkseni vähän pakattua sitä GLB-tiedostoa, niin sen takia tämän tyyppinen, että jos haette malleja netistä ja katsotte, että okei, tuossa on kansio ja siellä onkin tuo GLTF tiedosto odottamassa, kopioipa ton. Ja sitten siellä onkin paljon muuta tavaraa siinä samassa kansiossa, niin kannattaa ne kaikki ladata, koska sitten se rupeaa, jos siellä on varsinkin se GLB-tiedosto, niin sitten rupeaa huutamaan, että ei löydy tätä ja tätä tiedostoa, että ei voi tehdä mitään, kun yrittää importata GLTF sinne. Mutta sitten voi olla myös GLB-tiedostoja, jotka toimii yksinään ilman sitä GLT, niin kuin sitä pää-GLTF. Tämä on vähän silleen jotenkin hassun epämääräinen toi, että mikä tiedosto toimii, mutta yleensä jos lataa koko kansio, niin siellä tulee kaikki sitten tarvittava. GLTF:n kehittäjä on tämmöinen Kronos Group-niminen. Mä en nyt tiedä oikein, onko tämä firma vai joku kehittäjäporukka, mutta tämä on niiden Kronos Groupin GitHubin tämmöinen Sample Models kansio, niin täältä on tullut näitä sitten erilaisia esimerkkejä sitten latailtua ja testailtua. Että on kaiken näköisiä. No, ei tuosta tuon isommaksi kasvanut, mutta koneita ja laitteita ja animaatiohahmoja ja muita ihmeellisyyksiä. Mutta esimerkiksi tämä linkki, niin tämä löytyy sieltä mun matskuista, niin voitte käydä ihmettelemässä. Ja nyt kun ruvetaan vähän kerätään tätä eteenpäin, niin katsotaan, onko minulla täällä. Ei ollut täällä. Me tarvitaan, tai siis tuon loaderin mukaan ottamiseen, niin siihen on useampi erilainen tapa. Yksi tapa yksinkertaisuudessaan, jos meillä olisi esimerkiksi sellainen projekti, missä meillä olisi toi FreeJS:n koko se koodi tässä ikään kuin me mukana jossain kansiossa, niin me voitaisiin tuolla importilla niin kuin ottaa se, käydä hakemassa siitä jostain läheltä jostain kansiosta. Ja löytyisi varmaan tuommoisenkin polun päästä noin muistaakseni JSM kautta loaders ja jotain. Sitten alkaa tulla ne loaderin nimi .js tyyppisiä noita. Sen periaatteessa voisi tuoda tähän importillakin, mutta mulla on jossain nyt oli valmiina jo toi. Että miten se tehdään scriptitagillä, eli se on sitten se toinen vaihtoehto. Kokeilen tuonne.
Mielenkiintoista, ainakin mulla näkyy oikeaan laitaan linjattuna tuo polku, mutta mä teen tästä nyt taas kopio. Mä teen 2.2 tästä näin, eli kopio luento 2, paste. Live-serveri pitää sammuttaa siksi aikaa, kun vaihtaa tiedosta tai kansion nimeä. Nyt on sitten vaikka 2.2 ja gltf loader. Ja niin kuin sanoin, niin voi tuoda importilla, mutta se onnistuu myös sitten tuolla script-tagin käytöllä, eli lisään tuohon väliin ennen omaa mikä tää nyt omaa main.js:n linkitystä, niin lisään tuohon tuon sama, minkä mä laitoin tonne Zoomiin, mutta kannattaa katsoa, että se tulee silleen, että ei tule noita rivivaihtoja keskelle sanaa tai jotain urlia, eli ei välttämättä toimi, jos urlista löytyy enter keskeltä. Eli toi on nyt toi sama kun käytän tuota release 126 tuolla pohjalla, eli toi rivi 12, missä toi Cloudflare linkki, niin hakee sen 3JS-kirjaston niin kuin sen peruspaketin, niin sitten kannattaa olla tarkkana tämän kanssa, että sitten kun näitä lisäosia tulee, niin sitten nämä on sit samasta releaseistä, eli tässä tapauksessa nyt toi 126 näkyy tuossa kohti. Ja toi tosiaan niin tarjoaa tuommoista gltfloader.js. Ja nyt jos kurkataan, että paljonko siellä on tavaraa, niin kyllä täällä nyt ihan kiitettävästi tässä loaderissa vaikka niin kuin ihan, no meinasin sanoa, että simppeliä JavaScriptia, mutta en ole koskaan jaksanut kauhean syvälle tai kauhean pitkälle niin kuin ajatuksella lähteä koluamaan läpi, mutta tämmöisiä nämä loaderit, että semmoinen 2-3 tuhatta riviä saattaa per loaderi olla koodia. Ihan kiva, että joku on tehnyt ne valmiiksi. No nyt sitten tosiaan kun tämä nyt oli kopio siitä, katsotaan, teinkö mä yleensäkään oikeaan index.html. Joo, tein. Sitten tuo JS tuolla auki niin mä poistan tästä nyt nämä. Tämä on nyt tosiaan 2.2, eli mä kopioin tuon äsken tehdyn harkan, kun tässä nämä pohjat nyt sitten on olemassa, eli siellä on skene ja kamera ja rendereri ja tuo yksi valo on tuossa. Ja sen verran muutan, että nimeen tuon kohdan 4 nimellä tuo geometria. Äsken siinä luki, että luo geometria. Ja on täällä samassa, missä mulla oli toi äskeinen skriptilinkitys, niin mulla on myös tämmöinen polku GitHubiin juurikin näihin samoihin demoihin, mitä tässäkin on. Eli katsotaan, löytyykö täältä juuri toi, mitä mä ajattelin.
Tässä paketissa ei ole sitä, mutta tämä on semmoinen simppeli aurinko, kun siinä on aurinko keskellä ja olisiko nyt Saturnukseen asti planeettoja, että semmoinen 3D-malli on nyt sitten tässä vaiheessa tarkoitus tuoda. Ja pieni hetki, tämä taas kikkailee tää. No, nyt pitäisi näkyä teillä tuommoinen urli ja laitan sen urlin tähän kohtaan 4. Elikkä no, tästä täällä nyt tulee noin. Elikkä helpompi, kun se on tuommoisessa muuttujassa Model URL tai miksi se nyt haluaa nimetä, mä oon nimennyt sen Model URL:ksi, niin toi. Tarvitaan tuossa hetken päästä niin mukavampi, että se on muuttujassa, kun että kirjoitellaan sinne muun koodin sekaan noin pitkää polkua. Tuommoinen pitäisi nyt sitten hakea. Ja tässäkin yhteydessä niin toi on suotavaa, että toi meidän tuleva loaderi, eli se työkalu, millä haetaan, mikä osaa hakea GLTF-formaatissa olevia tiedostoja, niin se on yleensä esitellään täällä globaalina muuttujana. Sanon, että se on vaikka GLTF. Olisiko mahdollista saada toi linkki tai GitHubin toi lähde tuonne chattiin, mistä kaivaa? Siis tämä urli. Niin. Se on tässä näytöltä vähän ei kiva kirjoitella. Eikö se pitäisi olla siellä? Onko se? On. Mä pistin sen äskeisen ripsun perään. Mä missasin niitä, sori. Joo. Niin niin tuossa nimen tuonne tuon GLTF-loaderin tuonne mulla se nyt on tuo Revil 4, mutta kuitenkin tuolla alussa ennen tätä init-funktion kutsua. No sitten GLTF loader, mikä se nyt sitten on, niin se on new free.gltf, kaikki isolla ja vielä iso L loader. No, olenpas nyt korjaa mitään. GLTF loader ja sulut. No. Ja mä avaan tuon index.html tuohon live-serverillä nyt odottelemaan, mitään siellä ei niin kuin näy vielä, vaan tarvitaan vähän temppuja nyt sitten tuolla loaderilla. Ja tosiaan niin toi pitäisi nyt kaiken järjen toivon mukaan niin toimia toi GLTF-loaderi, kun se on nyt tuossa alustettu tuosta GLTF-loader-luokasta. Ja tuolla loaderilla tai tällä loaderilla, niin kuin muillakin loaderilla, on pääsääntöisesti yksi tehtävä, eli ladata haluttu geometria. Ja se tapahtuu load-metodilla. Eli kun meillä tuo GLTF loader tuossa on, niin me voidaan sanoa sille, että piste load. Ja load ottaa sisäänsä 4 parametria. Eli ensimmäinen parametri on toi model URL. Ja sitten sillä on 3 tämmöistä callback-funktiota. Siellä on onLoad, onProgress ja onError. Mä nyt kirjoitan ne tuohon. Kohta pyyhin nämä pois, kirjoitan vähän pidemmässä muodossa, mutta
Nämä on aika yleisiä tällaisia callbackkejä, juurikin nämä kolme monessakin yhteydessä. Eli kun jotain pitää isompaa jostain hakea, niin siellä on se latausfunktio tai tapahtuma ja sitten, että mitä tapahtuu sen latauksen aikana, siis kun se data sieltä virtaa ja sitten jos tulee errori, niin sitten ajetaan tuommoinen error-funktio, eli aika semmoinen perusrakenne monessa yhteydessä. No tämä nyt on ehkä selkeämpi kirjoittaa silleen vähän niin kuin riveittäin, eli otan nämä nyt tällä tavalla. Ja eli model URL, se on nyt määritelty nyt ihan just niin kuin pitää. Mutta sitten tosiaan nämä onload, on progress, on error, niin nämä nyt on vaan tämmöisiä ikään kuin placeholder-nimiä, mitä mä tähän kirjoitin. Eli nämä nyt tekee kukin ikään kuin nimensä mukaisen tempun. Eli onload on se, että kun se tiedosto on ladattu, on progress tosiaan hyrrää sen aikaa, kun se lataustapahtuma on aktiivinen, ja sitten on error, kun jos tulee virhe. No mä nyt korvaan nämä tämmöisillä callback-funktioilla, mitkä on niin oikeita funktioita nyt sitten. Eli mä oletan tässä funktiossa, että mä saan lopputulemana sieltä tiedoston ulos tuosta model URL osoittamasta osoitteesta. Ja mitä mä tuolle tiedostolle teen, niin mä en tee mitään muuta kuin console.log ja sulkuihin sitten toi saapuva tiedosto. Katsotaan, että saadaanko me sieltä mitään tulemaan. No sitten tämä progress. Tämä on siis XML HTTP request-tyyppinen pyyntö tämä koko homma, niin nyt käytän tuossa vaikka tuommoista muuttujanimeä kuin XHR. Ja console.log XHR. Katsotaan jos me saadaan täältä jotain dataa ulos, niin sitten katsotaan, että miten me se malli kaivetaan siitä datasta. Ja sitten vielä toi on error, niin function ja error ja tämä nyt ei tee vielä mitään järkevää, kunhan testaa, että toimiiko nämä. Noin. No, ja no niin, nyt tietysti tässä tämä kopioinnin vaara, tai ei tämä nyt vaara ole, mutta mähän unohdin poistaa täältä ihan lopusta, eli meillähän ei ole enää torusmessiä eikä ikosamessiä, niin kuin, tai onhan ne tuolla ylhäällä esiteltynä kyllä, mutta ne on tyyppiä undefined, ja niille undefinedilla ei ole mitään rotaatiota tai muuta, eli mä otan tuolta nyt tuon kolmosriviltä pois tuon let torusmessi pilkku ikosamessi toi pois, ja sitten täällä rotate-funktion sisällä, niin otan noin pyöritykset pois. Mä jätän tämän rotaten tänne, mä ajattelin rotatoida sitä saapuvaa mallia, koska näytti siltä, että se kyllä lataa noilla tiedoilla. Eli tämä ensimmäinen tässä näin progress event, niin tämä on juurikin toi keskimmäinen, eli tämähän ensimmäinen oli on load, tämä oli on progress ja tämä on error. Ja se
On progress, niin sehän on eventti, mikä tapahtuu ennen kuin se lataantuminen on valmis, niin sen takia se tulee tässä järjestyksessä. Ja sitten se toi, missä lukee function file ja console log file, niin tässä on sitten se, mitä se file tuo sisällään. Eli sieltä tulee tämän näköinen paketti, eli tämä on nyt se GLTF-tiedosto. Ja toi. Nyt sitten tämä nyt sisältää erinäisiä asioita. Siellä lukee, että animaatio, tyhjä arraa, siellä pyydetään tätä aikaisempaa. Ei näy enää, kun kone tilttas. Katsotaan. Tuossa on tuo loaderi ja sitten ja sitten model URL löytyy kans näköjään sieltä. Jees, niin tossa function file console log file, niin siis ylkäisee tämmöisen nyt tänne konsoliin. Ja tuolla on tommonen haara kuin skene. Ja täällä sitten löytyy taas niin kuin lisää tavaraa. Eli tämä on niin kuin, tämä on tämmöinen objektityyppinen rakenne käytännössä. Kun se on JSONia, niin tämä on niin kuin tässä näkyy sitten se kyseisen tiedoston toi rakenne. Ja tarpeeksi kauas, kun täällä niin kuin, kaivelee, niin sitten alkaa löytymään meshejä ja muita. Että mä just eilen tätä kattelin, nyt taas eksyin tässä näin. Eli tuolla on childrenia ja tuolla on 3D-objekteja ja tuolla ja tuossa on tuommoinen gruppi, mikä sisältää sen childrenille löytyy sitten meshejä, eli täältä alkaa nyt sitten löytyy vihdoin oikeasti geometriaakin. Ja toi pitäisi nyt sitten saada jollakin tasolla ikään kuin visuaaliseksi tuohon skeneen. Mutta sisältää niin paljon muutakin kuin sen pelkän geometria, niin me ei voi, tai siis tulee vaan errori, jos me yritetään tätä niin kuin liittää siihen skeneen. Ja näinpä ollen, tämä on onneksi GLTFn kanssa niin kuin suhteellisen helppo, eli tehdään tämmöisen muuttojan kuin model, const model ja file.skene. Eli file on tämä koko rakenne, mikä me tässä nähdään, mutta sitten file.skene, niin se sisältää sen varsinaisen mallin. Ja katsotaan. Ei skene, vaan console log.model. Eli tämä nyt menee sitten ikään kuin pykälää syvemmälle tuossa hommassa ja tämä on nyt sitten siihen geometriaan liittyvää. Tuossa näkyy childreninä näkyy juurikin nuo samat mitä äsken kaivoin siitä, niin ikään kuin mikä sisälsi sen kuorikerroksen vielä tämän päälle. Eli se oli toi faili, mutta tämä on sitten failin sisältä löytyvä skene ja tuossa niin kuin näkyy name on tosiaan toi skene. Se ei tuon nimen perusteella kuitenkaan sitä hae. Mutta näin. Ja nyt kun meillä on tuossa
muuttujassa model olemassa oikeasti se malli, geometria, mikä löytyy file.skenellä, niin tuolle me voidaan sitten sanoa tuolle modelille, että hetkinen näin päin, että skene.add model. Ja nyt sitten silleen tarkkana, että tämä skene tässä näin, niin se on ihan eri asia kuin tämä skene. Eli tämä on se skene, mikä sisältää sen tiedoston geometriat ja mahdolliset animaatiot ja sen tyyppiset asiat. Tämä skene on nyt sitten tämän meidän koodin määrittelyn mukainen tämä skene, mikä tuossa kohti luodaan. Eli kaksi eri asiaa, mutta hämäävästi ihan saman näköisiä noin niin kuin kirjoitettuna. Noin. Kappas vaan. Siellä rupesi näkymään 3D-geometria. Otetaan tuo pois ja reloadi tuohon. Eli tämmöinen hyvin low poly henkinen tätä aurinkokunta tässä nyt sitten on. Pitäisi varmaan siirtää vähän kauemmas että näkisi paremmin, mutta tuossa nyt toi punainen möhkäle, niin taitaa olla Mars ja sitten jos tätä nyt tosiaan skaalaisi tai siirtäisi kauemmas, niin siinä näkyisi toi maa ja toi on Jupiter, missä näkyy tuommoisena punaisena täplänä se ikiaikainen pyörämyrsky siellä Jupiterissa ja tuo on varmaan Saturnus. Siellä on Uranus ja Neptunus ja Pluto myös mukana, eli se mikä tässä on väärin, niin asteroidivyöhyke on Marsin ja Maan välissä, eli pitäisi olla siellä Marsin ja Jupiterin välissä, mutta tämä mallinta ei ole nämä kivenmurikat laittanut vähän väärään kohteeseen. Mutta tälle modellille pystyy tosiaan niin tekemään samoja temppuja kuin ihanalle perusgeometriallekin. Eli position Z niin siirtää kauemmas ja meneeköhän satanen vähän liian rajuus. Sinne kaikki hävisi auringon taakse. No, niin kuin toi koko mallin geometriat kaikki on niin kuin tuon auringon tuolla samalla puolella aurinkoon, niin silleen vähän hassu tämä 3D-malli, mutta tämmöinen. Ja toi. Nyt sitten, jos haluaa pyörittää tätä mallia, niin se onnistuu ihan samalla lailla kuin noita perusgeometrioitakin. Eli tälläkin on, tämä on niin kuin yksi kokonaisuus, tämä meidän model, ja siitä pystyy ottaa kiinni ja pistää sen koko paketin pyörimään. Mä en ole koskaan jaksanut tästä mallistettiin ikään kuin keskipistettä ja tässä tunneilla ja sijoitella sitä niin jotenkin järkevän näköiseen kohtaan. Mä nyt olen ruvennut yleensä jostain tämän tyyppisestä näkymästä sitä pyörittää. Mutta nyt sitten taas sama juttu kuin sen toruksen ja sen kulmikkaan häkkyrän kanssa, niin kun me käsitellään sitä nyt useammassa eri funktiossa, eli täällä latausfunktiossa, niin kutsutaan nimellä model sitä, niin se on varmaan nyt sitten esiteltävä täällä näin, eli noin, eli poistin sen konstin tuosta noin ja nyt sitten täällä voimme tunnistaa tuon rotatessa samaksi kaveriksi, kun sanotaan, että
model.rotation, mikäs ympäri, no vaikka varmaan Yn ympäri, .y, plus on yhtä kuin, ja joku pieni luku 0,01. Ja tästä saadaan tämmöinen tilanne, eli nyt kun katsotaan näitä 12, että mitä se sanoo, niin se sanoo, että ei voi lukea rotation propertyä undefinedista. Eli tilanne on tämmöinen, että tuolla määritellään model, ja se on tosiaan, niin kuin nämä muutkin kaikki täällä näin, nämä on undefined, ennen kuin ne varsinaisesti alustetaan täällä. Skenestä tulee tämä, eli sitten tulee tämmöinen skene-objekti, kamerasta tulee kameraobjekti, rendereristä tulee toi. Ja tässähän me sanotaan, että toi model-niminen asia, niin se on sen ladatun filen skene. Eli tuossahan se niin alustetaan, täytetään sillä tavaralla, mikä tuossa äsken näkyi. No, miksi tämä nyt sitten kuitenkin kiukuttelee, että tuossa on undefined edelleen, vaikka tuolla se luetaan se failin skenen sisältö tuohon modeliin. No se johtuu just siitä että miten tämä tapahtuu, tämä koko homma. Eli tämä alkaa rullaamaan, tämä lataus, vaikka se nyt tapahtuukin varmaan millisekunneissa, mutta anyways, niin kuin tietokoneen mielestä siinä kuluu aika monta sykliä. Niin tässä ladataan sitä tiedostoa, mutta sitten me käydään täällä, yritetään tehdä rotate. Ja kun se tiedosto ei ole kokonaan latautunut heti siinä kärkeen, niin sitten siinä käy sillä lailla, että tämä kohta toteaa, että tämä model on edelleen undefined ja ei sille löydy mitään rotationia. Eli se onnistuu vasta sen jälkeen, kun toi malli on kokonaan lataantunut ja sitten tosiaan tämä model saa sisällökseen sen tiedoston skenen. Eli meidän pitää varmistaa se, että me ei tätä rotate-funktiota, tai voidaan me se rotate-funktio ajaa, mutta me ei voida ajaa tätä model.rotation.ytä niin ennen kuin se on latautunut kokonaan. Ja siihen nyt on parikin eri tapaa varmistaa se, eli yksi on semmoinen, vaatii muutama rivin koodia, eli jos mä määritän täällä vaikka tämmöisen is loaded on false, eli jos toi on niin lähtökohtaisesti false, ja sitten jos mä kirjoitan tänne näin, että if is loaded. Ja sitten vasta kun toi muuttuu, niin trueksi, niin sitten hyväksytään toi rotaatio. Mutta siihen nyt on lyhyempikin tapa, eli sehän on undefined se meidän niin kuin lähtökohtaisesti. Niin me voidaan sitä tarkastella, että tehdään käännös, tai siis se toi rotate vasta sitten, kun toi meidän model on jotain muuta kuin undefined. Eli sillä hetkellä, kun se saa sen filen skenen sisäänsä, niin sen jälkeen se ei ole enää undefined, niin sitten voidaan lähteä pyöritystä tekemään. Eli poistin sen isLoaded-muuttujan esittelyn tuolta ja poistin sen myös täältä, eli se voi suoraan ilman sen kummempia tarkistaa, eli if model huutomerkki on yhtä kuin undefined, eli sitten kun se muuttuu undefinedista määritellyksi, niin sitten sallitaan toi
No, joo, siellä pohditaan että toimi ilman tarkastelua, niin se on ihan tuurissaan, että se on just silleen ikävää, että kun se saattaa toimia tai sitten ei toimi, että vähän, no en tiedä mistä se johtuu, johtuuko se yleisesti koneesta vai kuormituksesta tai jostain. Noin siinä, niin kuin näkyy, niin pyörimisen keskipiste ei ole auringossa, vaan se on jossain tässä missä lie auringon ja maapallon välimaastossa, niin pyörii vähän tolleen hassusti, että täällä pitäisi tehdä ikään kuin tämän mallin oman orikon siirto. Ja sitten se lähtisi pyörimään järkevän pisteen ympäri. Tekisin ehkä sen silleen, no koodilla se varmaan menee, mutta en ole koskaan orikon siirtoa tehnyt. Yleensä malleissa on sattunut olemaan silleen ihan oikeassa kohdassa toi oriko, mutta tänään voisi ottaa tämän GLTF blenderi ja sitten siellä siirtää mallia sillä lailla, että lokaali oriko olisi tuossa auringon keskellä, niin sitten eksportata GLTF:nä ja tuoda taas sisään, niin sen jälkeen pyöriminen tapahtuisi sen auringon keskipisteenä. Eli tämmöinen. Ja niin kuin sanoin, niin joudutaan lopettaa aika aikaisin tänään ja se aikaisin alkaa tässä olla jo kohtsillään käsillä. Mulla kyllä olisi tuossa niin kuin harjoitus ja esimerkkejä jatkosta ikään kuin valmiina ja tehtynä, mutta jos on kuitenkin 2 viikon breikki, niin mä en viitti ottaa, koska mennään ihan toiseen, tai ei nyt ihan toiseen, mutta siis toisenlaiseen asiaan, kun ruvetaan tekemään semmoista harkkaa, missä me otetaan mukaan hit detection ja katsotaan, että miten saa sijoitettua 3D-geometrioita sitten, kun kännykkä tunnistaa nykykännykät, niin noita pintoja, lattia, seinä, pöydän pinta ja noin, niin tehdään semmoinen sovellus, missä me sormella täppäämällä kännykän näyttöön, niin saadaan noin yksinkertaisia geometrioita sijoiteltua eri pinnoille, niin siinä se on vähän niin kuin oma kuvionsa. Niin tämä on nyt tämmöisiä perusteita ollut tässä. Sitten siihen harkkaan me menee pari kertaa ja sitten me siirrytään, tai se harkka perustuu ihan puhtaasti WebXR-appin käyttöön, eli se on suoraan sisäänrakennettuna niin kuin noihin selaimiin ne asiat, mitä siihen tarvitaan, mutta sitten niin kuin sanoin, niin siihen menee pari luentokertaa, että saadaan se harkka valmiiksi ja kaikki asiat käytyy siitä läpi. Ja sitten sen jälkeen siirrytään semmoisen erillisen kirjaston käyttöön, mistä mä tuossa luennolla puhuinkin, niin missä on aika paljon erilaisia ominaisuuksia. Siellä on AR liittyen perus image targetin tunnistus, siellä on kasvojen tunnistus, siellä on käsieleiden tunnistusta ja tämän tyyppisiä. Sitten noin kommentteihin tuolla chatissa siellä todetaan, että pyörii Firefoxin ikkunassa paljon nopeammin kuin Safarissa. Joo, mä kokeilin omalla Macilläni niin tuossa Chromessa ja sitten tuossa olisiko ollut Edge, niin niin tuo Chrome oli jotenkin takkunen ja Edge taas pyöritti ihan sujuvasti, vaikka niillä on niin kuin sama periaatteessa ydin JavaScript-moottori tietysti on erilainen. No, selvä.
vinoilan Safarin käytöstä nyt sitten vastauksena chatissa. Joo, mutta tosiaan niin mulla toi iVeekin järjestelyt painaa, tuossa on niin lista hommia, mitä pitää vielä saada tänään tehtyä, niin joudutaan nyt tosiaan lopettele tähän ja mä avaan, niin kuin sanoin, niin mulla on noita 3D-malleja tuolla tuossa Moodlessa jemmassa tai piilotetussa kansiossa, niin voitte kokeilla sitten niiden lataamista. Nyt ei oikeastaan muuta kuin tuo Model URLin vaihtamista. Tai mä nyt latailin niitä, kokeilin niin kuin sillä lailla, että tein kansion tänne harkan alle eilen kun tein taas omaksi mielen virkistykseksi, niin laitoin kansioon tuohon ja sitten vaan suhteellinen polku Model URLiin tai kopioin tätä ja sitten kommentoin kaikki aina niin kuin muut polut pois, mutta yhtä kerrallaan kokeilin, että miten ne latautuu, mutta eipä se nyt latautumisessa mitään sen kummempia ihmeitä ole. Että toiset mallit, mitä siellä on, niin niissä on toi tai muistaakseni useimmissa niissä on pääsääntöisesti kuitenkin se oriko fiksussa kohdassa, että jos tekee jonkun tämmöisen pyörittämisen tai muun, niin pyörii ikään kuin sen oman keskipisteensä ympäri, eikä tälleen satunnaisesti niin kuin tämä malli tässä. Mutta jees, kiitoksia mukanaolosta ja mä sammuttelen nyt tuon tallennuksen ja päästään Zoomin ruksuttamaan ja päästään teidät nyt sitten tältä osin piilasta.